Roki kahtelo siellä, että mitä helkuttia sinä siellä filmailet oikein. Niin. Siellä oli YouTubessa joku tiedustellut, että voisinko tehdä ihan erillisen videon tästä broiskusalaatista, mikä näkyi jokunen tovi takaperin eräällä pätkälläni. Mutta siinä pätkällähän minä en sitä salaattia tehnyt, vaan näytin pelkästään sitä. Näytin pelkästään sitä juurikin tässä rasiassa. Niin minäpäs tein, kuulkaas, nytten sitten ihan erillisen videon tästä broileri Galen broiskusalaatin teosta. Siinä on kaalia, tuore kurkkua, veitsi, rasia näkyikin jo. Sittenhän siihen salaatin kastiketta tietenkin tarvitsee. No, sen voisi itsekin tehdä. Ja saattaa olla, että minä hieman jatkan tätä. Täällä nimittäin on, paljonkohan tässä olisi, semmonen sentti puolitoista tuolla pohjalla. En tiedä näkyykö. Tai että se näkyy. Juk. Että ei todellakaan paljoa ole. Niin mä ajattelin, että jos tähän pikkusen pluirauttaa sinappia, etikkaa. Ja katsoo nyt, että mitä matkan varrelta tarttuu vielä mukaan. Tää nimittäin todennäköisesti ei tule riittämään tuohon kyllä. Tätä on niin vähän. Niin. Katsotaan ja ihmetellään, mitä tässä vielä keksitään. Tätä taitaa tullakin aikamoinen läjää. Siinä on nyt kaalit pilkottuna, tuore kurkut, 3 kappaletta broilerin koipia on uunissa, 200 astetta noin tunti. Kello on 10:50. Minä laittoin tuossa 12:30 aikaan suurin piirtein, niin antaa olla tuonne 1:30 saakka paltia rallaa. Juu, sitten pitäisköhän minun pikkusen tuunailla ja pimppailla ja jatkaa tuota Felixin valkosipulisalaatin kastiketta, niin saadaan riittämään se. Felix, suomalaiseen makuun. Mutta nyt tuota suomalaista makua ei ole tarpeeksi. Siellä ei ole kuin pikku tippa. Otetaanpas tuosta väkiviina etikkaa. Vähän. Noin. Sitten siitä auran tulista sinappia. Valmistettu Suomen Turussa, Turkkusessa. Joo, chilipippuri ja maustena käytetty. Kyllä. Sieltähän sitä on tuloillaan. Tää näyttää nyt hieman kyllä. No,
ei ruveta miettimään semmoisia asioita nyt tässä. Noin. Ai niin, onhan mulla täällä tämmöstä Dionin sinappia sisältävää salaatin kastikettakin. Tätäkään kyllä ei hirveästi ole, mutta pitäisköhän minun sotkea nämä kaikki keskenään? Kyllä, kaikki vaan sekaisin marista. Joo, minä kaadoin tuonne valkosipulisalaatin kastikepurnukkaan tämän Dijon vinaigrette systeemin ja sitten laittoin tänne purnukkaan vähän tätä pulloon vettä. Saadaan kaikki herkut sieltä talteen. Minkähänlaista tästä oikein tulee? Sehän selviää tuossa ihan tuota pikaa. Pienet miksaukset ja makutesti. Eiköhän toi rupea pikkuhiljalleen olemaan se koitettu. Noin. No niin, nythän siellä onkin jo ihan erilaiset näkymät. Ei ole enää senttiä. Lusikka. Kas noin. Sielläpäs broilerin koivet tirisevät yksinäisyydessä ja totaalisessa pimeydessä melkein. Lamppu nimittäin kärähti perkulle. Juu, se on nyt tasan yksi kello. Puolen tunnin kuluttua suurpiirteittäin jatkamme harjoituksia. Siinäpä on suori mukava köllötellä. Kelloakin on pyydetty kuvailemaan, mutta tästä minä nyt en ala ihan erillistä videoa tekemään, vaan sisällytän tähän Galen broilerin salaattivideoon. Mutta suurin piirtein puoli tuntia ja jatketaan hommeleita. Broilerin koivethan näyttää vallan mainiolle. Oikein hyvä väri on. Eiköhän ne ala ruveta olemaan ready. Siellä on rasiassa muut systeemit, mitä tarvitsee olla tässä Galen broilerisalaatissa. Tästä todellakin tulee kyllä aika jumaleissenin kokonen satsi. Toivottavasti mahtuu kansi kiinni. Juu, minä alan repimään lihaa irti. Lihan repimiseen. Ja sittenpäs taas jatketaan kohta sen kuluttua. Aika mukava läjä tuli lihaa broilerin koivista kolmesta chibaleesta. Sitten vain tuonne rasiaan muiden joukkoon. Voisikohan tämän Galen broilerisalaatin kohdalla käyttää nimeä ruokaisa Galen broilerisalaatti? Minä kyllä voisin kallistua sen ruokaisan puolelle. On nimittäin tuota lihaa ihan mukavasti. Sitten
Joo, minä laitankin vielä tuosta kuulkaas paahdettua sipulirouhetta pikkuisen. Oho. Tästä saattaa tulla kuulkepas, tai tiedän, että tuleekin. Todella hyvää. Noin. Sitten tätä spesiaali salaatin kastiketta. Dijon salaatin kastiketta ja valkosipuli salaatin kastiketta sekaisin. Hieman sinappia, etikkaa. Noinikkäästi. Ei kun miksailemaan. Lisää spesiaali salaatin kastiketta. Ja lisää miksausta. Meinasin, että heitän vielä kolmannenkin rundin spesiaali salaatin kastiketta ja miksausta, mutta eiköhän se toi kaksi kertaa riitä. Siinähän sitä alkaisi ruveta olemaan. Ihan kuhtalainen setti. Joo, minä sitä maistelinkin tuossa jo miksauksen ohessa. Aivan helkutin hyvää. Ja eipä tässä tämän kummempia näin aurinkoisena tiistai-iltapäivänä. Pihalla on mainio keli. Olikohan siellä on? Onko pakkasta vai onko lämmintä? Ei joku 4 astetta pakkasta. Oikein mukava keli. Minä lähden tuossa rakiin käyttämään tarpeillaan. Samalla käydä kaavasta ostamassa tortilloja. Niin. Saa sitten iltapalaksi pyöritellä hieman semmosia herkkutortilloja. Mitä minä siinä aikaisemmallakin videolla tein. Ennen kuin lähdin kaupungille. Siinähän oli tortilla. Taisi olla kylmäsavujuustoa ja sitten tätä broilerisalaattia. Ai että! Niin! Onhan mulla täällä valmiiksi pilkottuna sitten hieman jytäkkyyttä, chiliä. Näitä laitan myöskin sitten illalla iltapalatortilloihin. Ja tällä lailla. Mutta tässä tämä nyt tuli. Tätä on pyydetty, toivottu, olkaapa hyvä. Toivottavasti kelpaa, nautitte, tykkäätte. Peukku ylöspäin, jos maistuis, ja peukku alaspäin, jos ei maistuis. Minulle maistuu ainakin. Erittäin mukavaa tiistain jatkoa kaikille. Toivoo Gale ja Riepukainen. Roksupoksu. Morjentes!